Tämä on HD-laatuista kuvaa, superlaaja, hypersmooth päällä. Syksy on kivaa aikaa. Tämä on 2K-kuvaa, hypersmooth, superlaaja. Vettä sataa ja syksy on oikein mukavaa aikaa ulkoilla. Tämä on 4K, hypersmooth päällä, superlaaja. Ja syksy on oikein mukavaa aikaa ulkoilla. Vettä sataa ja joskus vahingossa voi aurinkokin paistaa. Tämä on HD-laatuista kuvaa. Boosti päällä vaihtossa kuvavakauksissa. Ja superlaaja. Tämä on HD-laatuista kuvaa. Hypersmooth päällä. Kapeampi kuva. Ja GoPro 9 on päällä sitten automaattinen toi taivaanrannan kuvan vakautus. Pitäis erottaa, jos käännän kameraa näin tai näin, niin toivottavasti tämä näyttää nyt sitten vähän paremmalta tässä GoPro 9:ssä. Syksy on mukavaa aikaa, vettä sataa ja kaikkia naurattaa. Tällä setupilla suurella todennäköisyydellä itse tekisin näitä videoblogeja. Ja tässä on nyt lineaarinen, että saan ton taustan vakautuksen päälle ja sitten toivottavasti hypersmooth tasailee sitten tätä juoksua, että näyttäisi siltä, että kun tässä käsivaralla tätä kuvailen, niin tätä viittisi joku kattoakin. Näin tämä homma toimii GoPro 9:ssä. Ehkä kuitenkin sitä laajempaa kuvaa. Tämä on nyt vaan kapea kuva. Mutta tältä tämä näyttää nyt käsivaralta kuvattuna. Ja kaiken järjen mukaan tämä pitäisi olla vähän heikkolaatuisempaa. Tai ikävämpää katsella kuin toi 9. Sitten vlogataan. Niin, että etukamera on päällä. Ja kyllä tää on vaan mukavampi. Tästä näkee vähän, mitä asettaa itsensä kuvaan. Ja on ei tarvi arvailla, onko kuvaan jossakin reunassa vai missä. Ja sitten kuvataan vlogia. Eturuutu päällä. Ja tää on superlaaja. Olisikohan tästä jotenkin kivempi. Musta melkein tuntuu, että on kivempi kuin toi lineaarinen. Sillä horisonttivakautus on. Katsotaan seuraavaksi, miten hyvin toimii kuvavakautus GoPro 9:ssä. Hypersmoothit ja toi horisontin vakautus on päällä. Ja sitten lykyttelyvalvosta täyteen vauhtiin. Testataan, miten hyvin toimii kuvan vakautus GoPro käsissä ja juostaan tovi täysin. GoPro 9:ssä hypersmoothit ja toi horisontin vakautus on päällä. Ja sitten lykyttelyvalvosta täyteen vauhtiin.